Tämä video kannattaa myös katsoa, eikä vaan kuunnella. Tämä ainakin toi loppuosa. Mä puhun nyt aluksi tästä kameran vierestä, että mun ääni kuuluu paremmin. Mä menen sitten myöhemmin jumppaan tonne. Sieltä on sitten huonompi kuuluvuus. Mä yritän huudella sitten vähän kovemmalla äänellä, mutta tämä nyt varmasti vielä kuuluu aika hyvin, kun mä puhun tästä kameran vierestä. Mulla on tarkoitus puhua tällä videolla näistä maskeista, toisaalta syväkyykystä ja kolmanneksi SI-nivelestä. Nythän tämä jakaa kovasti mielipiteitä, tämä maskikysymys, että onko niistä hyötyä. Jotkut sanoo, että korkeintaan marginaalinen hyöty on, jos niitä käytetään aivan täsmälleen oikein, ja se voi olla aika vaikeaa sitten, siinä pitää olla niin tarkka niiden maskien käytössä, ja sanotaan myös, että ne suojaavat muita ihmisiä, ei tätä maskin käyttäjää, ja pikemminkin sitten voivat olla vaarallisia tälle maskin käyttäjälle, jos käyttää väärin maskia, että siinä on jotain epäpuhtauksia jo valmiiksi siinä maskissa, jos ei riittävän usein, tai sitä on ensin hypistellyt likaisilla käsillä ja sitten pistänyt sen suun eteen tai jotain tämmöistä, tai että ne alkaa sitten siinä bakteeri- tai virusviljelmä elää siinä kun lämpimässä höyryssä, kun ihminen hengittää, että siitä tulee hänelle itselleen ainakin ehkä haittaa. En tiedä mikä on totuus, mutta nyt on epäilty toisaalta, että tosiaan tässä olisi kysymys tämmöisestä kansan kyykyttämisestä, että kokeillaan mihin kaikkeen ihmiset saadaan suostumaan ja alistumaan, että onko nyt taas kyse tällaisesta aluksi suosituksesta, josta sitten myöhemmin tulee pakko ja suorastaan laki ja kerrotaan kauhujuttuja siitä, mitä muualla päin maailmaa tapahtuu, että mitenkä näitä maskittomia ihmisiä, joku sanoi, että ammutaan karulla päähän heti, jos nähdään vaan, että joku ei käytä maskia tai jolla se on väärin asennettuna. En tiedä, onko tämä nyt ihan totta, mutta jotain muutakin tämmöistä on. Olen kuullut, että voi joutua sitä maksaa kovat sakot tai viedään vankilaan tai näin videoissa poliisi kuristi jotakin maskitonta naista ja en tiedä mihin sillä pyrittiin, mutta sekin vähän viittaa sitten semmoiseen itsetarkoitukselliseen kyykyttämiseen, jota mä en ota tähän lopullista kantaa tässä, että voi olla, että maskit on hyödyllisiä tai sitten voi olla, että ne eivät ole ja että ne voivat olla suorastaan haitallisia. Tässä jos nyt vielä epäillään näiden asiantuntijoiden tai poliitikkojen vilpittömyyttä, joka ajaa tätä maskisuositusta ja sitten myöhemmin pakkoa, niin siinähän voi olla tosiaan se ajatus, että kun nämä on nimenomaan vaarallista tämän teorian mukaan näille, tämä maskittomuus on vaarallista, ei niinkään sille maskittomalle ihmiselle, jos kaikilla muilla on maskit, niin hän on turvassa, mutta hän uhkaa sitten näitä maskillisiakin muita ihmisiä, että siitä maskin läpi kuitenkin voi mennä läpi toiseen suuntaan. No jos kansa alkaa tähän uskoa, niin sehän tosiaan nostaa noista lynkkausmielialaa, että tuolla menee joku maskiton, että sehän on suorastaan murhamies ja ei siihen poliisiakaan tarvita, kun tämmöinen ihminen pistetään kuriin. No, nyt tosiaan tarkoitus on puhua tässä myös syväkyykystä, ja tämä nimihän viittaa nyt jo kyykyttämiseen, että tässäkin voi jollakin tulla mieleen, kun sitä kovasti suositellaan ja sanotaan, että se on just se oikea asento, ja siihen pitäisi vaan totutella, ja meille se on hyvin vaikea, etenkin vähän iäkkäämmille ihmisille, nyt tässä vaiheessa, kun on koko ikänsä istunut ja ollut muuten elänyt epätervettä elämää, niin on vaikea tulla lapseksi jälleen. Että lapsethan luonnollisesti menee siihen syväkyykkyyn ja siinä viettävät paljonkin aikaa ihan mitenkään erityisesti pinnistelemättä. Ja nyt väitetään, että siihen kyllä
iäkäämpikin ihminen tottuu, kun vaan totuttelee. Toivotaan, että tämä nyt todellakin on, ei mitään tämmöistä kyykyttämistä siinä mielessä, että kokeillaan sitä kansan. Se saadaan kohta kulkemaan hunnutettuna ja sitten myös kyykyssä viettämään aikaansa. Että, no, nämä on niitä tämmöisiä assosiaatioita, vaan mä en väitä tässäkään uskovani erityisesti kumpaakaan, että mä nyt olen ajatellut vaan omalta kannaltani tätä omaa hyvinvointiani, että miltä se selässä tuntuu tämmöinen kyykkiminen, ja mä oon ollut saavinani siitä ainakin jonkinlaista ensiapua, että kuinka pitkäaikainen se vaikutus on, sen näkee sitten vasta ajan saatossa, että mä vasta eilen oikeastaan. No mä oon joskus aikaisemmin kyllä yrittänyt tätä kyykkimistä, mutta se tuntui niin vaikealta ja mä ajattelin, että se käy jotenkin polville, mutta siinäkin on sitten jotakin sellaisia niksejä, että siinähän on kiusaus sitten mennä varpailleen, että se helpottaisi vähän sitä kyykyssä oloa, että se on tosi raskasta, jos koko jalkapohja on lattiassa, niin sinähän meinaa ensinnäkin kaatua selälleen ja se on vaikea tässä vaiheessa minunkaan kuvitella, että mä joskus tosiaan voisin olla siinä ihan levossa, mutta mä oon nyt jo huomannut sen, että kun mä nyt vaan jumppamielessä teen sitä, en ole hirveästi töitä tehnyt vielä siinä asennossa. Mä haen nimenomaan hyvää työasentoa, kun mä oon nyt esimerkiksi kirjoittanut seisaltani ja taas välillä istuvaltani ja sanotaan sitä vekslaamista ja kumpikaan ei ole, se on tietenkin auttanut ehkä se, niin kuin joku nostaa ja laskee työpöyttää, ja, mutta se on kuitenkin kivulloista. Mulla on 10 vuotta ollut tämmöinen vaiva siitä lähtien, kun tämä yksi nainen pahoinpiteli mut, niin mistä mä oon kertonut, että silloin se oireet muodostu heti jo tekohetkellä ja ne on pysynyt ihmeen samanlaisina tähän päivään asti. Ja mä nyt yritän pelastua tämän syväkyykyn avulla sitten. Olisiko tässä muuta? Mä voisin mennä tuonne nyt sitten jo jumppaan, niin tää tulee vähän havainnollisemmaksi tää video. Onko tää nyt varmasti päällä? Kyllä. Joo. No niin, täällä ollaan. Näkyyköhän mun pääni? Pääni oleva kameraa. Ei ole niin laaja tuo kulma. Mutta tässä tosiaan, niin mä eilen rakensin tämmöistä uutta työasemaa itselleni. Ja mä ensin kokeilin vaan tämmöistä istua niin kuin vauvat istuu, että jalat vaan eteenpäin. Ja tämähän on vähän raskas asento, mutta mä ajattelin, että tää voisi olla terveellinen asento. Tämä vahvistaa maalihaksia, kun joutuu, kun ei ole mitään selkänojaa. Ja sitten tätä voi verrata tuohon kajakkimelontaan, siis sinähän istutaan just tällä. Tosin siinä voi olla kai vähän polve koukussa ja niillähän tuetaan sitten siihen kanootin kanteen, että se lasti ei liiku, että muutenhan se menisi hyvin kiikkeräksi. Niin. Mutta mulla on tämä ihan suorana tässä jalat, ja mä pystyn tässäkin olemaan aika pitkään, ja sitten ehkä tulevaisuudessa kirjoittamaan. Ja mä oon ajatellut keskittyä tähän kirjoittamiseen, ja sen takia olisi hyvä nyt löytää tämmöinen joku hyvä työskentelyasento. Tosiaan niin eräs tuttava antoi mulle neuvoja, että kun hän kesän meloi, siis kajakilla, just tässä asennossa näin, mä oon tehnyt tämmöistäkin liikettä näin, että ikään kuin kuivamelon, niin tälläkin on tuntuu olevan jotakin positiivisia, tai ainakin välittömiä, tuntuu hyvältä, ei ainakaan mitään kipuja ole nyt erityisesti. Ja noin. Sitten toisaalta, kun tää asento alkoi käydä raskaaksi, mä menin tämmöiseen vähän, ei nyt suorastaan lootusasentoon, tiedätte mitä tarkoitan, tämmöiseen intiaaniasentoon. Ja
tämäkään ei tunnu pahalta, mutta tämä ei tunnu niin hyvältä kuin tämä asento. Ja etenkin kun tässä on pitkään ollut ja tästä nousee ylös, niin tuntuu kipua, mutta tosiaan niin se, mulla on nyt tällä korkeudella tämä pöytä, se on just niin kuin oikea korkeus tämmöiselle kajakkimelojalle, mutta jos sitten alkaa tehdä hommia syväkyykyssä, niin silloin oikeastaan tuo näppäin, mistä voi olla lattialla tai ehkä 10-20 senttiä korotettuna. Tässä tämä on liian korkea, tämä on tämmöinen kukkapöytä, mikä mä tähän. No, mä näytän nyt sitten sen syväkyykyn, että on kiva kuulla kommentteja, että kuinka oikeaoppisesti mä tämän teen. Nythän on tietenkin erikseen syväkyykky. Siis tämmöinen, että mennään kyykkyä nostaa ylös. Siis jotenkin tällä tavalla. Mitäkä se oikein? Tässä kuulemma pitää olla hirveän tarkka, että se menee oikein. Ja sitten noustaan. Ja tehdään tämä. Ja tässä on sitten varoiteltu, että tämä voi tehdä väärin, niin kuin kai mäkin nyt sitten tein sen, käytänkin väärin. Ja tässä annetaan vähän ristiriitaisiakin neuvoja. Mutta tämä syväkyykky, mistä mä tässä puhun, siis työskentelyasentona, niin tarkoittaa nyt sitä, että ollaan siinä asennossa ja työskennellään. Siis onko tuo pöytä, mä tuun vähän tänne päin, niin näkyy tuosta koko mun selkäni, että siis tässä ollaan nyt, mulla on jalkapohjat, paino on ihan tuosta tasaisesti jalkapohjalla ja mä pysyn tässä ja ei tää ole raskasta. Eikä nyt on sanottu, että jos selkä on jotenkin koukusta, niin mä en tiedä, saanko mä sitä sitten enää suoraksi tässä iässä, mutta onko tässä jotain vääräoppista, sanokaa jos tiedätte, mutta mulle tämä ei olekaan kivuliasta, että silloin jos on kipuja, niin silloin ei pitäisi tätä tehdä. Jos se on vaan raskasta, niin kuin tämä nyt on vähän raskasta mulla, mutta ei mahdotonta, kyllä mä tässä pystyn olemaan pitempäänkin, mutta pystynkö mä unohtamaan itseni tavallaan, jos mä keskityn johonkin kirjoittamiseen, että mä en ajattele koko ajan selkään. Ja tässä tuntuu vähän pahalta, että nämä pohjet ja reisit, lihakset, takalihakset pudistuu toisiaan vastaan ja kuinka siellä nyt verikään sitten kiertää. Ja tosiaan tässä joku voi yrittää vähän tällä tavalla näin nostaa varpaille, se tuntuu niin kuin helpommalta. Mä en tiedä sitten ainakin siinä syväkyykyssä, kun sitä tehdään edestakaisin ja ehkä vielä painojen kanssa, niin se ainakin kuulemma on suorastaan vaarallista ja huono polville. Ja tätä mä oon sitten miettinyt, että kun mä oon tässä kauan ollut, niin mikä on se oikea tapa nousta tästä, että pitäisikö nyt vaan tuntuu vähän pahalta, että mä tästä ponnistaisin. Sitten mä usein teen sen vähän tällä tavalla helpommin. Näin. Ja tämmöisen kyykistelyn jälkeen niin tuntuu hyvältä. Ei ole kipuja selässä, en tiedä kuinka pitkä aikainen se vaikutus on sitten, mutta tämmöistä mä oon tässä. Niin mä näytän vielä siihen SI-niveleen, siitä joku kysyi mun videolla, kun mä näytin sen tempun, että auttaako se nyt tosissaan. Ja mä näytän siitä semmoisen vähän ehkä paremman version, mä teen sen viimeksi seisalta, niin mä teen sen selällä maaten, että se on ehkä tehokkaampaa. Joku on sanonut, että sillä pitää olla joku apulainen, että mutta silloin kannattaisi melkein mennä ammattilaisen puheelle siitä, että kun siihen saadaan sellaista voimaa enemmän, että onko se sitten varmaan turvallista. Että mutta tosiaan mä jo tässä ennakoin tätä tulevaa työasentoa, niin että tässä mä nyt sitten tällähän lapset leikkii, että ketään palaa peliä, eikä se ole mikään ongelma. Ja nyt mä taas menin varpaille, niin tää on jo heti sitä paljon vaikeampaa, että jos mun pitää täältä nyt sitten. Ja mitenkä tää sitten tulee tapahtumaan, että
tuunko mä sen verran notkeammaksi, että tuo kroppa kuitenkin tulee sitten myöhemmin jotenkin enemmän eteen, että tämä tämmöinen taaksepäin kaatuminen ei ole enää semmoinen. Mutta tämä voisi olla hyvä olla tuossa ehkä jollain tuollaisella korkeudella, mutta tässä saa ehkä tehdä töitä nyt, kun koko ikänsä on elänyt väissä asennoissa, niin että saa noin nivelet liikkumaan. Mutta tosiaan, niin mä näytän nyt sitten sen SI-nivel-jutun. Mitenkäs tää näkyy nyt parhaiten kameraan? Ehkä tuohon noin. Mä menen tähän nyt sitten vaikka pää sinne päin, niin se saattaisi silloin näkyä parhaiten. Tosiaan, nostetaan toinen jalka, pidetään suorana, toinen nostetaan tällain koukkuun ja aletaan sitten vääntää sitä tuonne mahdollisimman pitkälle, venyttää tätä ja sitten koukistetaan nilkka. Ja joku sanoi tässä, että joku toinen kaveri voisi tuota painaa, mutta kyllä tätä itsekin pystyy aika paljon. Se alkaa aivan tehdä kipeitä tuossa. Ja sitten potkaistaan, ei vaan ojenneta sillä lailla hiljaa, vaan potkaistaan. Nilkka koukistettuna. Joskus kuuluu semmoinen, on kuuluvina semmoinen loksahduskin ja en tiedä onko se merkki jostakin. Tehdään tämä vaikka esimerkiksi 5 kertaa. En tiedä, onko hyvä, ehkä on hyvä ensin tehdä sellaiset jotkut vähän konventionaalisemmat venytykset sitä ennen tämmöiset, ennen kuin, ja tekee tämän sitten ehkä lopuksi, en tiedä. Ja sitten, kun mulla on esimerkiksi tämä vasenpuolisen ongelma, niin musta on tuntunut, että tämä, useinhan se on näin, että se onkin tärkeämpi tämä, mikä tehdään sitten oikealle jalalle, niin se rentouttaa sitten just sitä vasenta puolta. Ja se on muuten kumman usein ihmisellä just mullakin vasemmalla puolella. Mullahan se on luontevaa, kun mä oon vasen kätinen, en tiedä liittyykö siihen, mutta ehkä oikein kätisilläkin on enimmäkseen aina vasemmalla. Joo. Mä oon mielestäni tästä jotakin hyötynyt kyllä. Ja esimerkiksi tuolla lenkillä, kun on, siellä pitäisi oikeastaan tehdä sitten johonkin puuhun nojaten pystyasennossa, niin mä oon sielläkin saanut jotakin apua, mutta tää voi olla mukavampi, jos voi mennä makuulle, niin tehdä se tässä. Joo. Tuli vain tosiaan kaikki tärkeimmät asiat, että kertokaa mielipiteet tänne, että onko tämä vaan kansan kyykyttämistä vai onko tämä todellista terapiaa, että näinhän tosiaan lapset kyykkii ja sitten jotkut luonnon kansat ja ei se voi olla ihan mahdotonta tai ole, että tosiaan tämä on meidän syytä, nämä selkävaihot, että istuminen on suorastaan hengenvaarallista, eikä seisominenkaan ole se paras. Siinä tietenkin auttaa, jos seisten vähän tekee jotain pientä liikettä ja heiluttelee kieltä.